kamua vituttaa. No no yeah, fucking go. No voisitko sä olla juomatta, kun sä tuut tänne näin? No, no mutta tää oli just vähän niinku pointti, että me juodaan. Mutta Runde, eikö sun kannattais mässyttää noita vitun ärsyttävän näköis? Mä nyt painan vittua polta palkkaa tossa, vaan jos mun hermot menis. Sori Runde, mä en tarkoita millään pahalla, et syö vaikka ekana. Ole nyt! Makkonen, minkä takia sä oot kaatanut, kun tulee levää? Koita nyt vittu olla. Lapsena näytettiin keskisormeen. Tota, mulla on...